Morjensta. Nyt ollaan tuota niin taas löydettiin tai tuli vastaan tämmönen pienlevityskone, eli pykkää tällä levitetään asfalttityömaalla. Tämä on tämmönen kanssa aika mielenkiintoisen näköinen härveli. Siinä on se säiliö tuossa takana ilmeisesti ja kaasullahan tämä toimii, että se lämmittää vissiin tuon pieni. Sitten se tuolta valustelloo tämä asfalttityömaalle. Mä oon tämmönen kaksi pyörää takana ja yksi on ees. Vähän niinku kolmipyöräinen mopo olis. En tiedä, onko tuo sava-alko. En tiedä, onko tuo se merkki sitten tuossa. En osso ihan tarkkaan sanoa. Tässä on toinenkin asfalttikone tässä vieressä. Sen kuvaan kyllä vähän sitäkin tuossa. Tuota en tiedä, kun näkyy olevan ilmakompuraakki. Silläkin varmaan jotta jäjetään tässä. Ihan siinä on ratti ja penkki tässäkin. Niin. Mutta kuvaanpa sitten vielä vähän tätä toista. Joo. Eli täällä oli tämmönen asfaltilevityskone. Ei tämä valtamerkkiä tulikin, mutta täällä on, tämä on katepillarin tekemä. Näkyy olevan tämä. Että on näitä näköjään tämmöisellä tunnetummallakin merkillä. Katepillari AP300 ähmä on tämä merkki. Tämä on ehkä vähän pienempi se, mitä kävin kahtomassa silloin, ainakin näyttää sitä. Tietysti tuo kuuppahan varmaan leviää tuosta, että laskee tuu alas. En tiedä minkä levystä tällä pystyy tekemään noita asfalttia. Mutta on tämä ehkä huomattavasti kapeampi kuin se mitä kuvattiin sillä. Tämä on ehkä vähän uudempikin näyttäisi kyllä sille, että se on varmaan digitaaliset näytöt näyttäisi ehkä olevan tuolla. En nyt nouse tuonne hyttiin. Mutta joo, tämä on kyllä kansanne ihan kivan näköinen. En tosiaan tiedä minkä ikäinen tämä, mutta varmasti on aika uuden karhen näköinen. Ei oo. Kaksi istuinta on tässäkin. En tiedä mitä tällä toisella penkillä tehdään. Siinä ei ole rattia tällä toisella puolella, mutta poli on kuitenkin. Pystyykö se tuo jarruttamaan tuosta tämä toinen? Niin että olisiko näin tämä asia? En tiedä. Joku voi kommenttikenttästä, kun tämä video on tullut, niin käydä laittamassa vaikka. Mutta on hienoja vehkeitä, ne on nämäkin. Ja varmasti asfalttia saapi näillä tehtyä. Vettä mä en oo vähän sateella nyt täällä, mutta ei anneta sen häiritä. Tai eipähän siinä, niin morjensta!